Käärien UMK-voitosta on tullut kuluneeksi kohta jo tasan vuosi ja haippi sen kun jatkuu. Joten eiköhän ole oikea aika lähteä testaamaan, että miltä tuntuu yöpyä Käärien Airbnb-kämpässä ja miltä siellä oikein näyttää. Let's go! Käärien Helsingissä sijaitseva Airbnb-yksiö tarjoaa artistin faneille kutkuttavan sukelluksen Euroviisutähden maailmaan. Kompakti koti onkin täynnä yksityiskohtia Käärien uran varrelta. Asunnon seinille on ripustettu valokuvia muun muassa räppärin keikoilta. Sängyn yläpuolella komeilee puolestaan keikkajulisteita. Yksi kodin näyttävimmistä nähtävyyksistä on kuitenkin artistista maalattu 2-metrinen kanvastaulu. Jos yöpyjä onnistuu jostain syystä hajottamaan tai esimerkiksi varastamaan taulun, hintalappu kohoaa 10 000 euroon. Toinen varsin tyyris arvotavara löytyy puolestaan eteisen kaapista. Käärien alkuperäinen nahkabolero on yöpyjien testattavissa, mutta asustetta on ohjeiden mukaan käsiteltävä varoen. Rikki mennessään tai kadotessaan asiakas joutuu pulittamaan siitä 5000 euroa. Muita kodin hauskoja yksityiskohtia ovat lähes aidon kokoinen pahvikääriä sekä sohvan ja keittiön pöydän alta hohtavat LED-valot. Kodin vihreä väriteema jatkuu luonnollisesti myös vessassa. Pienessä kylpyhuoneessa voi muotoilla kuontaloaan kääriäteemaisella hiuslakalla. No niin, nyt on yö vietetty täällä Käärien kämpässä ja täällä oli ihan yllättävän mukava nukkua. Tää sänky oli tosi mukava ja täällä oli tosi hiljasta. Naapureitten kolinat ei kuulunut tänne kämppään asti. Ja tän sai tosi pimeäksi tän huoneiston, koska täällä on tosi hyvät pimennysverhot. Joten kyllä mä voin suositukseni tälle antaa ja nyt sit kun kello lyö 12, niin täältä pitää kirjautua ulos, joten se on Soro Noo.